on Henriika ja tässä on Astrid. Nyt me kerrotaan teille Lee Pardugon kirjasta Varjo ja Riipus. Alina Starkov on teini-ikäinen orpotyttö ja rivisotilas, joka työskentelee Ravkan armeijassa kartanpiirtäjänä. Alinan paras ystävä on niin ikään Orpo Mal, joka työskentelee armeijassa jäljittäjänä. Tavallisten ihmisten lisäksi Ravkassa asuu grissoja, ihmisiä, joilla on maagisia kykyjä. Jotkut grissat pystyy pysäyttämään sydämen, jotkut pystyy kutsumaan tuulta ja jotkut pystyy parantamaan. Alinalla ja Malilla ei maagisia kykyjä kuitenkaan ole. Vai onko? Armeija joutui ylittämään sysikuilun, pimeyttä ja pahuutta kuhisevan alueen, joka on ainoa reitti merelle. Kun Alinan rykmentti joutuu hyökkäyksen kohteeksi, hänen uinuvat voimansa heräävät. Tieto Alinan poikkeuksellisista kyvyistä leviää ja hänet värvätään vauhdikkaasti grissojen eliittijoukkoihin. Hän kun saattaa olla ainoa, jonka voimat riittävät tuhoamaan sysikuilun. Grissajoukkoja johtaa pahamaineinen ja pelottava varjo, jossa kuitenkin on jotain herkkää ja lumoavaa. Kun menneisyyden salaisuudet alkavat paljastua, Alina huomaa, että kaikki ei olekaan ihan sitä, miltä näyttää. Riittävätkö Alinan voimat sysikuilun tuhoamiseen, vai tuhoaako voima Alinan ja kaiken, mitä hän rakastaa? Varjo ja Riipus on synkkätunnelmainen, vauhdikkaasti etenevä fantasiaseikkailu, jossa riittää tapahtumia, romantiikkaa, vihaa, pettymystä ja toivoa. Kirja on jännittävä ja Ravka maailmana on todella kiehtova. Mikä parasta, lukemista ei tarvitse jättää tähän yhteen kirjaan, koska jatko-osa Saarto ja myrsky ilmestyi vuonna 2020. Me suositellaan ehdottomasti tutustumaan tähän fantasiamaailmaan.